Joo, katsoin kanssa, kun streamerit veti kalistikselle niitä ghosteja paskaksi. Mä sitten, jahas. Ei mulla ei ole vaan mitään chancea ansaita niitä kalistikseja. Ehkä jos menisi johonkin multiplayeriin. Susta peli. Se. Missä mennään? Me on varmaan vaan lähettävä pois. Alueelta ja rupeaa rintaan. Rintataan. Train stationilla on yleensä ihan pitusti luuttia. Niin. Kokeillaanko sitä? Mä luulen, että sinne vaan tulee aika paljon. Jos tulee, niin mennään tota, siitä ohi. 31 oli enää koneessa, kun mä hyppäsin. Artti ei näyttänyt mitään. Tää se on luutettu. Eli mä otan tätä. Reko niin. Joo. Kai sä vaipat aseen tähän näin. Kun ne tulee, niin... Mä annan. Joo, tuolla kaupan suunnilta. Siellä. I'll take it. Enemy UAV overhead. Mä vaan tulen. Back kick downi. Toinen ampuu sieltä kaupalta. Osu aika pahasti. Tuolla. Back kick. Laita clusteri siihen. Sen eteen. Joo, sillä tulee vähän nihkeet paikat. Assist elimination, hyvä. Sitten mennään. Okei, sen jälkeen me menemme oikealle tohon pömpeliin. Asia selvä. Kiitos, otettiin kaveri takas. Meikä ylös. Eteenpäin. Ei, mennään tuonne isompaan taloon. Tos. Sai sen kaikki. Ai. Se on ihan, se on one shot. Se hyppäs alas, tippu alas. Kokonaan alas. No johonkin pitu alas, se tippu on hyppäs alas. Täällä on kolme enemy most wantedi. Äijä tulee, tässä on äijä. Missä se on? Tässä pois vissi. Sekin. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Pika tonne. Yksi äijä tässä meidän yläpuolella. Kaksi äijä, mennä. Enemy UAV overhead. Oi, mä oon kräkis. Ylös kans. Äijä tulee. Toinen äijä tulee. Äijä on ylhäällä. Tulee äijä, toinen äijä tässä. Hyvä. Lataa. Mistä ne ampuu? Hyppäs alas. Tässä on ihan tässä äijä. Tässä on crackis. Tässä. Siellä tornissa on kans yks. Mitä vittuu? Siellä on siellä oli kaksi eri tiimiä. Fuck me oikeesti. You can do it. Täältä hyppäs yks kuoli varmasti kaasuun. Siinä on kaksi sun edes, mä luulen. Hyvä. Kuolee sinne, anna mennä. Siinä on jossain ihan. Voitettiin. Täh! Jaa! Kolme tiimiä, kaksi pelaajaa. Uhuh. Haluatko uuden tällaisen vai haluatko ghosti? Ei, pöpälliin.